Ei huono. Miten sä joskus ajattelit, että sä teet se OnlyFansin. Muistat sä? Onko se vielä juttu? Siis onks Siis vielä se oli se? siis, okei. Mm, Mä kerron nyt kontekstin tähän. mm, Siis sehän on ihan täysin läpällä heitetty homma, tiiäks. okei. Ja näin. Ja siis niin. Et se oli ihan täysin niinku huumorille heitetty No. juttu sinne. Mut okei, sanotaan näin, että jos oikeesti niinku sun katselukunta alkaa niinku aktivoitumaan ja just tulee näitä donoja ja sun muita tämmöistä, niin voisiko joskus olla, että sitten kun saattaa olla tarpeeksi seuraajia tai vastaavaa, niin saattaa olla oikeasti, että äijä tekee OnlyFansin. Ihan vaan vittu meemillä. Okei, mä pistän haasteen nyt kaikille, ketä katsoo tämän video. Niin käykää seuraa mua Kikis. Kun me hitataan se 10 000 seuraajaa Kikis, mä luon OnlyFansin saman tien. Ja sinne tulee sisältöä. Joo. Aika kova. Ei huono yhtään. Ja mikä aikaväli tässä on? Onko tässä jotain aikaväliä vai onko se vaan sitten 10 000 napahtaa, niin OnlyFans-tili on tulilla? Vai annetaanko tässä niinku, että vaikka 2 kuukauden päästä? Sanotaan, että tuossa niinku marraskuun lopussa, jos se ei 10 000 tilaajaa, niin se on niinku down. Vai olisiko silleen, että justi, että sit kun jos on marraskuun loppuun asti 10 000 seuraajaa Kikissä, niin se on OnlyFans case.